Hei nyt on. Täällä on hauki. Täällä on hauki. Täällä on lohi. Okei, saa iso kala. Oh, täällä on piisami. Täällä on piisami. Täällä on piisami. Oh. Täällä on piisami. Vittu, täällä on mätiä. Vittu, täällä on mätiä. Vittu, täällä on. Hei. Hiljaa siellä. Onko yhtään muikkuu? Oh, täällä on mätiä. Täällä on mätiä. Kato, nyt rupeaa tulee. Nyt tulee puikkari. Puikkari. Keltainen puikkari. Et sä oikein ehtinyt edes katsoa ton loppuun asti. Keltainen puikkari. Onks nuo meidän aaltoja? Kyllä täällä kalaa pitäisi olla, kato kun kohokki on ihan eri suunnassa. Niin on. Jakke, sä et tiedä kohoista mitään. Ehkä yleensäkään. Sä teet kaikista muista asioista. Mut Jakke, älä puhu kalastuksesta meidän kanssa. Oikeesti. Jos sulla on kuvaus päällä, niin puhu ihan jostakin muusta. Puhu vasta pirkoista, Jakke. Kato, tää kalastus... Jaakko Kolmonen. Jaakko, tää on ihan eri asia tää kalastus. Kato, kun me ollaan kala- ja verkkomiehiä ja sä oot koko ihan seittimiehiä. Kyllä. Hei nyt, täällä on, Matti vaihtaa sulakkeen. Matti vaihtaa sulakkeen. Täällä oli alapoiju. Alapoiju? Joo. Aika heikko. Kato siinä on. Noniin. Oh. Täällä on yksi. Onko mulla? Oh. Älä nyt, joo. Loput 5 pääsi karkuun. Saimaan saaressa pikkuinen mulkku. Kato toinen. Nyt rupas tulee. Et, älä nyt paiski mua päin. Sori. Vittu vetelee noin. Se oli melkein Hei. irti jo valmiin. Kyllähän tää käy niinku ammattimieheltä. Sä oot ihan ammattikalastaja. Pystyt kattoo noita ojentajia. Pystytkö zoomaan siitä televisiosta noita ojentajia? Ei näin pysty kyllä zoomaan. On niin pienet ojentajat. Vähän tosta sillain. Joo. Aivan saaressa pikkuinen norppa istuu Nestori Mikkulainen. Uuniarppuon soittaen norppa. Ja ottaen. Aja on se kuinen norppa. Nestori Se on tuolla. Mikkulainen. Millain Matti? Kato millain tuo poiju on tuolla. Noin. Joo, mut se älä Jakke, älä. Se vetää Älä sen. vitusti. Niin, kato. Veräksää sitä nyt? Mä voin vetää niitä vähän, jos te haluatte sillä lailla. Se on nyt tämä välimerkki. Ei, kato tuo viimeinen, millain se on upoksi. No siellä Siellä on vitusti kalaa. Täältä tulee. Kato, nyt rupee tulee iso saalista. Laitaks video päälle, kato. Nyt rupee tulee. Mä laitan videon päälle. No niin, nyt rupee tulee. Iso saalista. Siitä kato koko suvulla. No niin, ja sillä ja lisää. Millä Jaakko Kolmonen sanoo, hei. Ollaan Saimaalla, kun saavuimme kalaan. Saimme 3 verkosta 3 kalaa. Ei se lähde sieltä, lähde sitä yli repyä. Ei se lähde. Ainoa, joka pystyi kuvaamaan salaa, on Jakke. Jakke, tää ei edes enää nauruttavaa. Eli Ei voi noin vähän olla kalaa verkossa, et sä oo kattonut sitä sen alapaulaan asti. Joo. Näin on. Saadaan hyvä YouTube-pätkä tästä. Miten koet muikkuverkon? tää siis
Tää on oikein saimaalainen ainoa oikeoppinen muikkuverkon kokeminen. Ja sitten vielä lopuksi otetaan täältä etusormitaan loppupyrysäys ja siinä. Oliko se? Ei se ollut vielä. Ei Se- se mitään. Sen näkee niinku. Ja No niin. kolme Saalis nyt. Saalis. kolme saimaalaista muikkuverkkoa, niin me voimme ilmoittaa teille tässä saaliin. Ja tästä kun paistamme meille kaikille, niin eikohan tästä jo ala... Jokaiselle jää yksi. Niin. Kyllä.